Siitä on jo melkein 200 vuotta, kun kynäni piirsi tämän tarinan. Joulukuussa 1843. Haluatteko kuulla, miksi minä sen kirjoitin? Minä halusin tällä aavetarinalla herättää henkiin erään aatteen hengen, jonka tarkoituksena ei ole suututtaa teitä sen enempää itseenne, toisiinne, jouluun kuin minuunkaan. Minä toivon, että se kummittelisi lempeästi teidän kaikkien kodeissanne. Älköönkä kukaan sitä tarkoittako. Humpuukia!